Joo, morjesta vaan ja huomenta. Voi tulla kiva päivä kuunnella Irvinin biisit, kun selkä on kipiä, ei saa kunnolla istuttua. Joo, nyt on cha-cha-cha muotia tällä hetkellä. Ja CD9 alkuun on sijoitettu 1977 levytetty ja seuraavan vuoden alussa julkaistu pitkä soitto, albumi, LP, miksi sitä nimitetäänkin, ja sen nimi on Cha Cha Cha. Hirvi muuten julkaisi 1971 yhteislevyn Esa Pakarisen kanssa. Sen nimi on Lonkalta. Ja Kulkurin kultalevyn hän teki vuonna 1979 yhdessä Hannen kanssa. Hanne oli oikeasti Eija Hannele Höynälä ja myöhemmin Klötzner. Hän kuoli 2010 Valkeakoskella. Ja kyllä, Irvinin levyllä on muitakin vierailijoita, kyllä, Remu Aaltonen muun muassa yhdellä kappaleella. Mutta näistä sitten enemmän matkan varrella. Nyt kuuntelemaan. Morjes!